Luolamies, eli mies, eli meidän, eli mies, on paikalla. He enää ikinä räjähtäviä resettejä. Se oli julma henkalta toi ei enää ikinä. Eiku onhan se joltain ei ikinä enää. Se on sieltä vitu Roope Salmiselta ja siltä sen tosi hyvän näköiseltä muijalta. Anne. Tyttyry. Hetkeksi heitän laidan yli hallinnan Ruotsin laivan. Mitäs me otetaan? Tässä voidaan vähän triggeröityä toi seuraava kohde. Tämä näytän sille ekana. Mennään näillä. Ollaan minimalisteja tällä kertaa. Ei maksimoida. Tietäjät tietää. Kuumotus maksimus, uutuusvimpain näkee ihmiset seinien takaa. Vittu, se on ollut niin yhteistyöhaluinen se Dementia-praikaksi. On kyllä ollut hyvä kaveri. Hän tietää kyllä mitä hän tekee. Suunnitellut hyvin tämän jutun. Kotilinna on mun linnakkeeni. Todistaan tuutte aikakautta. Mitä vittua mä oon tekemässä? Niin ei pidä lähteä kotota ilman avaimia. Siinä nähtävää. Joka kerta alkaa naurattaa, kun mä kuulen ton Justus Koistisen äänen. Ihan vitu hauskaa. Ja resetti on räjähtävä kertaus on opintojen näite. Missä vitussa se saatana vitun avain? Arduino-lintu. Koodinen Arduino-projektiin otetaan mukaan myös 4/4 ja 3/3. Niin kuin myö voisimme leikkiä 4 hevosmiestä. Siis jollain on tänne sisälle päässyt. Nyt tähän Nelson Fenoff-tyylillä. Hyi vittu, mä menisin pistää tonkin.
äkkiä pakoon ennen kuin se vittu. Mä en tiedä seuraako se vittu mua. Moi, pitää mennä. Ei pidäkään. Okei, pitää sittenkin. Se oli siellä 2 ja 4 välissä, se oli se 1,5 hetki. Täällä olisi. Katsotaan, pystynkö mä pitämään flown yllä. No kyllä mä tämän flown pystyn pitämään, mutta siis jotain, mikä nyt olisi vähän vähemmän saatavilla siellä tietoisuudessa. Oh. ei sitä joka päivä olla psykoosissa. Se oli kyllä ihan vitu hyvä. Miksi mä valehtelisin siitä, että kaikki uhkaa ja kaikki kokee niin kuin sitä amygdalaa hyperaktivaatiota? Paljastanut olet tiedon hyvin salaisen. Sen takia mä teenkin tämmösiä lempeitä tyyliin katoamistemppuja. Nyt se valheellisen kaunis narsisti. Hehe. Mitäs me katsotaan? Ei siis mulla olisi mielessä mennä niin kuin Through the Fire and Flames Dragon Forceilta. Mutta otetaan sijaistoiminta, koska meillä on tietenkin ADHD. Hehe. Ei siis, mä koukutin niin helppoa, tiiäksä, jos sä haluat tehdä toisen ihmisen. Mä siellä meikä on kato vähän tämmönen salamyhkäisempi ja mysteerisempi kaveri. Että mä teen hienovaraisesti nämä jutut, niin mä siellä mä vähän raivosin siitä, että mä vittu todellakaan jos sitoutuu sinne kerhotoimintaan. Eli siis sinne niin kuin sosiaalisen kuntoutuksen toimintaan. Se on tosi erikoista, kun ihmiset elää semmoista niin kuin yksityistä elämää. Kohta lähtee dementia praikoksokki. Mä tunnen sen. Se on sammumata. Kattookohan se artisti, joka on sukupuolineutraali melkein. Eli se dementia praikoksi, niin kattookohan se tätä. Oikea vastaus on, että ei voi tietää varmaksi. Mä en nyt osaa sanoa mitään muuta kuin, että älkää niin vittu ainakaan lähtekö levittämään tätä kamaa, että millaisia oikeasti, niin kun, saat oikeasti vittu niitä nopeita sähkäreitä päähän. Ja tuolla kun mä sanoin, että älkää levittäkö, niin vittu, käyttäkää vittu sitä mieltä aseena. Vittu. Mä en oikein tiedä, pitäisikö mun lähteä tästä, kun
En mä oikein löytänyt sitä avainta ja se oli tosiaan ihan niin kuin 1,5 hetken päässä, että mä sulkenut sitä ovea. Mutta mä sain naapurin, niin kuin mä eilen tein tämän saman, niin okei, eli approach anxiety voitetaan sillä, että sä ekat pistät pienen paineen, se torjutaan ja sitten se isolla paineella mennään suoraan sisään. Tämä luolamies taitaa just tuossa koisti semmoinen lilliputtimiehen ja naisen transseksuaalinen, hypersukupuolinen, transseksuaalinen 3. tason matriisien seksuaaliunelma, fantasia, tappo. Mukana on nörttejä, siitä saatte menee putkeen. Aika on sekunteja ennen universumin tuhoutumista. Aika hauskoja, just ne Kasperin jutut. Mä tein aiemminkin just siitä Kasperista mainittiin hänet, niin hänellä on kyllä hauskoja juttuja, silleen just näitä, niin kuin, just näitä mitä hän manipuloi 3. osapuolen pelastamaan pedofiileiltä. Tai no mä oon nyt aktivoitunut itse ja aktivoinut jonkun 4. osapuolen. Ai niin, joo, mä pistin, osa niistä oli vähän semmosia liioiteltuja fantasioita, mutta just näitä, kun jengillä on jostain syystä intuitio sillä, että sä niin kuin sen amygdalan stressin osaat kontrolloida ja pitää riittävän matalana. Ja sitten nyt aletaan taas lentää niillä Janna-hurrikaaneilla, eli Arduino-linnulla. Sitten voi heittää Sonaguuta. Noniin, NYT nyt Gu. Tuo oli se kuolemankosketus. Ja sitten on vielä parannus. Eli W. Oli meidän Sona-meini.